Moikka! Mä oon nyt toka päivää Münchenissä. Eilen tulin tänne illalla. Nyt on kiva olla hostellissa vielä vähän aikaa, koska mulla ei ole kämppää. Mut mä etin koko ajan ja toivottavasti löytyy joku jaettu kämppä vaikka. Tai sit omakin, ne olisi kiva, mutta ne on vissiin vähän turhan kalliita. Näin niinku harjoittelijan palkalle. Nyt mä menen Lidliin. Ostan sieltä hammastahnaa, deodoranttia, varmaan jotain ruokaakin vähän. Ja sit pitäis lähteä kaupungille etsimään kännykkäliittymää, ellei sit Lidlissä löydy jotain hyvää. Ja tietenkin tässä pitäisi saada kaiken maailman verokortit ja sosiaaliturvajutut ja muut. Mut mä päivittelen myöhemmin. Ai niin, käytin hiuksiini tänään. Mitäs se oli? Illo 2-in-1 Body and Hair Shower Geliä. Peukku sille.